Moikka! Me tehtiin teille tämmöinen uimarille sopiva treeni, joka koostuu kolmesta osiosta. Liikkuvuudesta, lihasten aktivoinnista sekä lihaskunnosta. Liikkeet on valittu siten, että ne on helppo suorittaa myös kotona. Tarvitset treeniä varten pallon tai muun pyörivän esineen, esimerkiksi vesipullon, kepin, pyyhkeen tai muun vastaavan, josta saat kahdella kädellä kiinni leveen otteen. Kaksi painoa. Esimerkiksi kaksi vesipulloa toimii tarkoitukseen oikein mallikkaasti. Lisäksi jonkun pehmeän alustan, jonka päällä olla, matto tai pyyhe. Villasukat tai joku muu lattia vasten liukuva väline ja blokki tai esimerkiksi painava kirja. Lähdetään treenaamaan. Lähdetään liikkeelle liikkuvuusosiosta. Hae suurin piirtein lantionlevyinen asento, hyvä tuki keskivartalosta ja nappaa mukaan keppi tai pyyhe tai mikä sulla sattuu kotoa löytymään. Tarkoituksena on lähteä liikuttamaan rintarankaa ja hakea liikkuvuutta olkanivelelle. Eli haetaan suunta ylävasen, oikea, alas ja toinen puoli. Anna mennä kepin tai muun välineen ja kierron niin pitkälle kuin hyvältä tuntuu. Samalla voit vähän tunnustella, onko puoli eroja kehossa. Niitä ei kannata pelästyä, niitä meiltä usealta löytyy. Seuraavana liikkuvuusosiona konttausasento. Tarkasta, että sulla on lantio polvien päällä ja selkä suorana, hyvä tuki keskivartalosta. Irrota toinen käsi lattiasta ja lähde kurkkaamaan kainalon alta pitkälle. Palauta käsi ja avaa rinta. Jälleen kurkkaa kainalon alta pitkälle oman liikkuvuuden mukaan. Palauta ja avaa käsi. Haetaan taas rintarangalle kiertoa, rinnalle hyvä avaus ja olkanivelelle kevyt venytys. Ja sitten vielä sama toiselle puolelle, eli kurkkaus, sieltä rauhallinen kierto ja rinnan avaus. Katse saa seurata kierron mukana, oman liikkuvuuden mukaan kattoa kohden. Viimeisenä liikkuvuusliikkeenä lähdetään hakemaan liikettä lantion seudulle. Helpoin versio, nojaa reilusti taaksepäin, hae tuki käsistä. Anna ulkoreiden tulla lattiaa kohde, sisäreiden samoin ja anna mennä oman liikkuvuuden mukaan rauhassa tunnustellen. Jos tuntuu, että liikkuvuus on hyvä tai haluat vähän haastetta, tuo kädet vartalon eteen. Joudut samalla jännittämään vähän enemmän myös keskivartalosta. Tukea, tämä on jo haastava versio. Hyvältä näyttää esi. Seuraavaksi siirrytään lihasten aktivointiosioon. Nyt meillä on täällä tämmöinen balettitanko. Se voisi olla kotona vaikka sopivan korkunen lipasto tai työpöytä. Tarkoituksena on viedä ranteet lipaston päälle, lukita kyynärnivel. Kyynärvarsien ja olkavarsien tulisi olla rentoina. Tarkoituksena on hakea aktivointia leveään selkälihakseen sekä rintalihaksen yläosaan. Liike ei ole niinkään liikkuvuusliike, vaan nyt on tarkoitus löytää vahva, voimakas tunne selkä- ja rintalihaksessa. Pää saa olla rangan jatkeena, tuki keskivartalosta ja kevyesti painat
ylävartaloa käsien väliin ja tunnustele selkää sekä rintaa. Toisen lihasten aktivointiliikkeen tarkoituksena on aktivoida leveitä selkälihasta sekä ristikkäisketjua vasemmasta olkapäästä oikeaan lonkkaan vartalon etupuolella. Tähän tarvit jonkun sen pyörivän esineen, esimerkiksi pallon. Anna pallon tai pyörivän esineen liukua pitkin seinää siten, että varvistat kevyesti. Painat palloa kämmenellä seinää vasten ja haet tuntumaa selkälihaksiin. Huomioi liikkeessä olkanivelen liikkuvuus, ettet kurota liian ylös, vaan tarkoituksena on voimakas tunne leveässä selkälihaksessa. Huomioi, että teet molemmat puolet. Seuraavaksi lähdemme aktivoimaan keskivartaloa. Selän takana oleva blokki. Sen tarkoituksena on muistuttaa ryhdikkäästä asennosta ja blokin tilalla toimii hyvin esimerkiksi kirja. Ajatuksena on hakea pituutta keskivartaloon, säilyttää asento ryhdikkäänä, laskeudu kevyesti alaspäin ja kun tunnet tärinän keskivartalossa, pidä noin 10-15 sekuntia asento. Sen jälkeen palaa alkuasentoon. Hae uudestaan hyvä ryhti, pituus keskivartaloon ja laskeudu kevyesti alaspäin. Jälleen kun tunnet, että keskivartalo tärisee, pysy hetken paikoillaan ja palaa alkuasentoon. Viimeisenä lähdetään aktivoimaan keskivartaloa selinmakuulla. Tuo polvet noin 90 asteen kulmaan. Päälattiaan, niska pitkäksi, leuka omalla paikallaan, kädet vartalon vieressä. Tarkoituksena on hengittää sisään ja sen jälkeen päästää ilmaa ulos ja aktivoida syvät poikittaiset vatsalihakset. Liikkeen ei tarvitse eikä se juurikaan näy ulospäin, mutta se tunne keskivartalossa, se on tärkein. Tunnetta saattaa olla alkuun hankala löytää. Harjoittele rauhassa, hengityksen kanssa. Voit halutessasi tuoda kädet alavatsalle ja tunnustella, saatko keskivartalon aktivoitua. Lähdetään liikkeelle ensimmäisellä lihaskuntoliikkeellä. Tuo toinen käsi vartalon vierelle. Toinen seuraa ja palauta isosti molemmat vartalon etupuolelle. Jatka liikettä kontrolloidusti koko ajan ajatusta mukana pitäen. Tarkoituksena on vahvistaa selkää ja hakea kontrollia lapaluiden alueelle. Katse saa kääntyä käden matkassa ja palautua alas eteen. Käsivarsien tulisi olla rentoina. Ajattele, että liike lähtee ainoastaan selästä. Seuraavassa lihaskuntoliikkeessä on tarkoituksena vahvistaa yläselän ja takaolkapään alueita. Pienessä etunojassa, polvet pehmeänä, selkä suorana ja päärangan jatkeena. Ihan kevyet painot käsissä. Ajatuksena nostaa vipu sivulle, punnertaa ylös eteen, palauttaa ja laskea alas. Pidä huoli, että et nosta olkapäitä liikaa. Liike saa olla kontrolloitu, rauhallinen. Tätä liikettä ei tarvitse tehdä kovin monta kertaa, jotta saat hyvän tuntuman olkapäähän sekä yläselkään. Viimeisenä lihaskuntoliikkeenä meillä on käänteinen voimapyörä.
tarvitset polvien alle esimerkiksi villasukat tai jotain muuta liukuvaa. Tarkoituksena on lähteä viemään polvia, jalkoja taaksepäin sen verran, kun oma tuntuma hyväksi kertoo. Sieltä vatsalihaksia, rintaa ja selkää käyttäen tuo polvia jälleen kohti käsiä ja jatka uudella toistolla. Tarkoituksena on pitää yläselkä vahvana, lapatuki hyvänä. Haastetta saat viemällä jalkoja kauemmaksi käsistä. Kiitos treeniseurasta. Nähdään taas.